Moikka moi! Katsotaan tänään heinäkuun Look Fantastic Beauty Box. Ja boksi oli tällä kertaa hyvin tutun näköinen. Ja teemana tällä kertaa Beat the Heat. Ja tuttuun tapaan täällä on sitten tuo QR-koodi. Ja sieltä löytyy sitten myös se lehti, minkä voi lukaista virtuaalisesti. Ja tämän näköinen sisältö. Ihan runsaasti tuotteita, mutta aloitetaan tästä, mikä on päällimmäisenä. Brushworksin tämmönen kolmionmallinen meikkisieni. Ja voisin olettaa, että tässä olisi 2 kappaletta. Kerta on Powerpuff Duo. Mutta luultavasti tämä ei jää itselleni käyttöön, niin en sitten availe, jos pistän tämän eteenpäin. Sitten täältä löytyy Lancomen Idol Le Parfum tuoksunäyte. Viimeksikin taisi tuoksunäyte tulla ja niin tuli nytkin. Tämä on tämmöinen perinteinen 1,2 millin suihkepullossa oleva näyte. Ihan kiva, että ne on noissa suihkepulloissa. Sitten täältä löytyy Loti Londonin Ready Set Go Setting Powder. Ja tää on sävyssä True Translucent. Eli tää on ihan tämmöstä niin kuin, voisiko sanoa valkoista puuteria, joka sitten näyttää iholla semmoiselta luonnolliselta. Ja tässä on, minkäs verran tässä pakkauksessa on, 5 grammaa. Eli ihan hyvän kokoinen pakkaus, mutta ei ole siis, oletan, että ei ole kumminkaan täysikokoinen. Hyvä tämmönen reissukoko. Sitten täältä löytyy tämmönen isompi tuote, Avenon Skin Relief Body Oil Spray. Kosteuttaa heti todella kuivaa, herkkää ihoa. Tässä löytyy kauraöljyä sekä sitten jojobaöljyä. Ja tää on siis vartaloöljy spray-muodossa. En muista, olenko koskaan niin kuin aiemmin käyttänyt, mutta tässä on sitten se vaara, että niin kuin ei kannata sitten hyvin lattialle suihkutella, sillä lattiasta saattaa tulla aika liukas. Ja tässä on laitettu, että miedosti hajustettu kaura- ja jojobaöljyä sisältävä vartaloöljy suihke erittäin kuivalle, herkälle iholle. Käytä kahdesti päivässä vartalon iholle mielellään kylvyn tai suihkun jälkeen. Kuivaa iho, suihkuta öljyä lähellä ihoa ja levitä. Sopii hierontaan. Älä suihkuta silmien tai kasvojen lähellä. Ja tämä on myös kierrätettävässä pakkauksessa, pumppua lukuun ottamatta. Saa nähdä, tuleeko omaan käyttöön. Itselläni ei nimittäin kuiva iho ole. Sitten täältä löytyy varmasti monelle kauneusboksia tilanneelle tuttu merkki, nimittäin Avant. Ja täällä on 25 millin pakkaus tämmöistä Reconstructing Keratin Complex Ultrasign Hair Cream. Ja tää on joku tämmönen vähän niin kuin hiuksiin jätettävä hoitoaine. Laitetaan semmonen about pähkinän kokoinen töräys käsille. Sitten hierotaan ja shampoon ja hoitoaineen jälkeen laitetaan hiusten pituuksiin eikä huuhdella. Voi olla ihan mielenkiintoinen tuote. Sitten täältä löytyy Thisworksin tämmönen suihke, Morning Expert Wake Up Spray. Ja tuoksuttelin tätä tästä korkista, niin minun mielestä tämä on laventelin tuoksuinen, ylläri pylläri. Ja
Ilmeisesti voi käyttää niin kuin iholle sekä sitten petivaatteisiin, mutta ei sovellu silkille. Jos on silkkiä vaatteissa tai muissa, niin sille ei suositella tätä käytettäväksi. Ja viimeisenä on tämmönen First Aid Beautyn Facial Radiance Pads. Tässä on näköjään 10 kappaletta. Ja näitä tuli joskus silloin BoxyCharmista, muistelisin ainakin. Ja pyyhitään kasvot, kaula ja dekoltee kerran tai kahdesti päivässä. Mutta ei sitten sovellu niin kuin ei silmän ympärysalueelle. Ja tää kun sisältää AHA-happoja, niin sitten kannattaa varautua siihen, että välttelee aurinkoa ja käyttää hyviä suojakertoimia. Mutta tämmöiset tuotteet oli tämänkertaisessa boksissa. Ihan ok sisältö, vaikka tuskin kaikki maan käyttöön tulee, mutta ihan semmonen ok boksi. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!